potkii. Miksi on alkanut terranoksi? Joo, kyllä se siitä lähtee. Niin kauan aikaa kun se liikkuu ja alamäkkeen on helppo. Huomattavasti helpommin mennä pakiin. Peräpää muljua tuonne sen tänne. Näin. Tässä on kato jäätynyt tuo polaane, niin se tipahtaa pois sitten, niin se alkaa potkimaan heti tyhjää, kun sillä on pakkanut. No nyt lähe. Pikkupuolen ykkönen. Adolf Malta. Joo, 21. päivä lokakuuta. Tähän tuo kello muuten mahtaa olla. 9.38 näyttää tuo jo sitä lokkaa sinne tänä viikon. Me käyn katsomassa sitä mettopoikuutta tuossa. Me jätetään auto tänne kauemmaksi lähettään kävelen tätä minun jälkiä siihen. Mietin tuossa, että otanko haulirihlan matkaa, mutta en tajia, että jos nousee puuhun, niin nousko. Kyllä me tajan reppun haulirihlan ottaa sittenkin. Ja muutama piikki pää sitten. Saisi olla perkelekkö se muljua tuossa, kun siihen on kovettunut jälki tuohon alle. Ja eihän se pysyisi, vaikka tällä on ajettu 2 kertaa tästä. No, mutta terran on kumminkin vettä. Saatana, mikä märkkä. Tästä on 0.5 kilometriä suurin piirtein, missä meillä. Nyt laitetaan vähän isompaa nelosta, 48 gramman minimagnum ja sitten on magnum, nelonen, 3.2. Nämä lyhän piippuu. Saankaan me kuvat. Mulla on haulikkorihla tuolla, millä yläpiippu iso ja alapiippuun tunko. Alapippu lähtee ensin. Haulikko rihlaa. Siihen. Ja lintupanoksia. En ottanut kuin 5 kappaletta matkaa. Ei niitä tarvitse kovin mahtua. Eihän sitä lintua varmaan pääse kuin kerran ampua. Saatana herra vettää taas vauhelasi. Tämä ei ole Metsähallituksen tie. Metsähallituksen maila. Nämä on aikoinaan tuo. Tuo yksityinen maanomistaja, sillä on järvi tuolla, niin se on tätä kautta kulkenut tuolla järvellä. Joo, noustaan tästä tuo. Missä niitä nähtiin? Herra painaa välillä eilen ja nyt alkoi tuolla tulla, ettei tiedä pölähdyttikö niitä. Jos ei ole tässä, niin eipä me laita kovin paljon niitä etsimään varmaan. Ne on missä on. Siinä on poikkuus. Harvoin vanhat mettot on niinkö täällä perällä, niin niitä elokko yksi. Tässä kumminkin oli 4 poikamettä. Ja ne on niitä havillisimpia ampua, että niistä ensimmäisenä talvena kuolee suurin osa. Tässä nyt näkyy, mitä on ollut tekemässä. Tässä varsinkin eilen. On ollut hakoamassa tässä näin. Täällä on tuo metta. On metton paskaa, oo. Ei ollut tässä nyt, ei ne kaukana ole, mutta katsotta, mitä tehdä. Tuolta kurvista ainakin yksi Adolfineista lähti se ajat. Tuonne käsin näytti menee. Mikä veleskelen, katon vain tuossa, mitä Adolf reakoi. Tämähän on Metsähallituksen tietä, tässähän ei saa ampua. Totta, onko ne vielä tässä kaikki. Tuokin lähti maasta ja mitähän tästä olisi ollut matkaa. 150 metriä. Adolf oli paino menemään tuonne käsiä. Taitaa olla pohjoistuulla, mutta ei kovin mahdottomasti tuulla nyt. Siinä se on tepastellut se mettä, mikä lähti tässä. Heikosti näkki, mutta
Siinä on kato kuuraa pinnassa ja viimeiset jäljet. Täältähän se lähti tästä. Siinä on vähän upottanut mitta. Tästä se on noussut tien päälle. Varmaan käynyt tuolla puolella. Ei tästä tuleeko yksi lähtenyt. En tiedä lähtikö Adolfineista kauempaa sitten, kun se tuli täältä. Hei niitä saa, kun herra painaa, kato. Kyllä se niinku näkyy hännästä, että tässä se oli. Ai se. Joo, Mylö, hauliko auttoi ja lähden autolla jahtaamaan koiraa edes. Katsotaan, jos siellä tulee edes, eikä siinä tulee muita mettuja, että miten se reagoi. Niin, en tiedä onko mulla uusinta tietoa, mutta minusta tuntuu, että jossain vaiheessa oli Metsähallituksen tiestä 150 metriä, niin sain ampua. Nyt kävelhän vaan kameran kanssa, että kun noustiin tähän tien laittaa. Kyllähän poika haistelee jotakin tuossa. Tässä se on käveleskelevä. Mekään tuolla tuolta toista tietäkin ajamassa tuolla. Humpistahan sun, mutta katsotte. Adolfi söpi metton paskoja sieltä. Sieltäkään lähti joku. En ole aivan varma, että näytti pienemmältä tuossa kolutteeri. 100 metriä matkaa. Koska se lakkee siittämään, ettei tule namupallaa. Koipa maa. Häntä heilutaan siihen paljon. Lintu. Metto lähti tuosta. Hukkometta. Sinne se meni. Kyllä sinne tietenkin oli 2 mettä. Mitä eilen nähtiin. Joo, kyllä parempi keli saisi tulla täällä, kun on niin karskea keli, että linnuthan kuulee jo kauas tämän ja herra kävelee perässä. Kyllä sekin ymmärtää, että jalat tässä menee rikki. Joo, kävelhän autolle. No, sai Adolfi pari tilannetta. Sehän se niinkö pääasia. Saali se ei ole. Eikä täältä mitään otetta, täältä saadaan, jos saa. Ja se pitää olla koiran ja miehen yhteistyö kunnossa. Meillä on vähän hakusessa. Se kyllä löytyy. Sitten leppäilystykään, jos pääsee ampumaan. Samoin se oli se edellinen koirakin jytky, niin ei se seisona, mutta monesti se terjepö lähetty kohden. Pääsee ampumaan sitten vastapalaa. Mukava vähän tässä vereistellä näitä moottorien lepsirin hommiakin. Käyn täällä Marjalla en tämän vanhan tien päässäkään kääntämässä. Se kukään ajeleskelemässä. Mutta mitä täällä näkyy. Oli tässä parissa kohtaa niin tuot metton jälki. Siinä on panka tuolla valkealla poropanka. No menkääpä helvettiin sitä tien päältä. Kyllä sä näette pankalla. Metto lähti tästä laakasi tuonne käsimilleen se sitten Adolfin vasite ulos. Seuraako tuolla puolella se lentää? Lokakuun 5-8 päivä, kun käyttiin, niin tästäkin käveltiin, mutta ei tästä lähtenyt silloin. Tuona jonnekin se laaksi. Ei se näköjään haista sitä. Ei se näköjään osaa seurata tuota ajuvan. Naamipa käännä, millähän takaisin, niin juoksutaan Adolfiin sitten samalla. Tuo vaikutti, että oli vanha metto, kun yksin oli tässä. Tuonne jonnekin se laaka sitten. Saattaisiko jäisi tähän katteelle, niin saattaa näkyäkö kävelee, mutta antaa palla siellä. No niin, siitä joudut juoksemaan nyt. Äläkä siellä valitta. No
On kyllä täällä lintuja on hyvin. Meinaan 3 vanhaa mettoa. Ja sitten se poikuus, missä oli 4 poikamettä. Urosta. Koppeloita en ole nähnyt ainuttakaan. Mutta niitähän kannattaa ampuakin säästeliästi. Meinaan yhdellä mettolla saattaa olla useampi koppelo kuin haaremissa. Ja sie rauhoitut siellä. Jaa, minä vähän arvelinkin, että mikä siellä on. Kato, nyt seisottaa. Tulepa kyytti. Saatan oleeksi porokoira, kun seisot näit. Otetaanpa tuon ylön, että pääsee ohi. Ei niitä ajeta, ei. No ja kuin nää perusta näistä. On tässäkin näköisen mettokas. Vanhempi jälki kyllä. Määrään suuntaan lähet. No niin, tulepa tänne. Tule. No niin, tule auttu. Tästäkin lähti metto, meni tuonne jonnekin. Tässä on ne poikametot. Adolf näki sen, kun se tienlaajasta lähti. Katsottapa lähteekö se sinne. Mä jaan tähän näin. No niin, mene. Tuohon johonkin se lensi, missä ammutin autopa siitä. Ainakin koirahaukku tuli. Ei se kovin kaukana tuossa ole. Ei mene kun karstalekkeli. No niin, siellä se on. Mä justi salon kattamatta tässä on jälkeä, mutta on tässä jäniksen jäljekin näkki. Jää se on. No niin. Tästä jostakin se lähti katsottamaan mistä. Nykkö haistaa se. Ei mene kun karstalekkeli. Sieltäkin lentäi se varmaan se eilinen metton, joka oli tuossa 300 metriä. Sieltä lähti ja lensi tuo.